No niin, eli tietojärjestelmätieteen opintoja ja urapolkuja kurssi harjoitustehtävä. Tekijöinä siis on Niklas Lindström, Olli Kaaronen, Dennis Anttila, Aki Rantanen ja Aapo Nieminen. Eli ensimmäisenä meillä olisi tässä ohjelmoijan ammatista tietoa. Ohjelmoijan tehtävät vaihtelevat paljon riippuen sen hetkisestä projektista, jota ohjelmoija työstää. Asia saattaa olla tuttua ja työ tällöin rutiinomaista. Tapauksissa, joissa ohjelmoijan tulee tutustua uusiin sovelluspohjiin tai työkaluihin, vaativuus kasvaa. Monimutkaiset sovellukset ovat hidasta tehtävää, jos ei sen tekijällä ole käytössään valmiita pohjia. Muun muassa henkilökohtaisiin ominaisuuksiin tulisi kuulua suunnittelutaitoja, hyvin suunniteltu on jo puoliksi tehty, loogista päättelykykyä, ohjelmointi on erittäin loogisesti etenevää työtä, selvä ajatuksen kulku on tärkeää. Ongelman ratkaisutaitoja. Ohjelmointi ei tule ikinä onnistumaan kerrasta ja puutteet koodissa tulee osata löytämään ja korjaamaan. Sosiaalisia taitoja. Ohjelmoija työskentelee usein ryhmässä ja kommunikointi on tärkeä osa työn onnistumista. Oma-aloitteisuutta ja kiinnostusta alaa. IT-ala kehittyy ja muuttuu jatkuvasti ja ohjelmoijan tulee seurata muutoksia omatoimisesti työn ohessa ja sen ulkopuolella. Tässä tarvittavia ammatillisia ominaisuuksia. Ohjelmointi ja tietokanto-osaamista sekä käyttöjärjestelmien hallintaa. Ohjelmoijan on tietenkin täytettävä oma ammattitaitonsa vaativat ominaisuudet. Projektiosaamista. Projektikäytänteet on hallittava, jotta ryhmän työstä saadaan tehokkaasti tulosta. Kielitaitoja. Suuri osa alan dokumenteista ja kirjallisuudesta on englanniksi. IT-alan ollessa hyvin kansainvälistä kielitaitoa tarvitaan myös muun muassa mahdollisen ulkomaisen asiakkaan kanssa kommunikointiin. Myös projektijohtajan tehtäviä. Ohjelmoijat voivat toimia myös projektijohtajina tai päällikköinä sekä muissa vastuutehtävissä. Yhteistyökykyä muun projektiryhmän kanssa. Totta kai projektiryhmän kanssa on pystyttävä kommunikoimaan, jotta toiminta on saumatonta. Koulutustehtävät. Kauemmin töitä tehnyt ohjelmoija voi myös kouluttaa muita uudempia kollegoita yrityksen käytänteistä, laitteistosta ja muista tärkeistä asioista. Lisätietoja ohjelmoijista voi löytää tästä linkistä. Seuraavaksi olisi projektipäällikön ammatin kuvausta. Projektipäällikön työn vaativuus on projektista riippumatta suuri. Hän on vastuussa koko projektin aikataulusta, tavoitteiden täyttämisestä, jokaisen osapuolen näkökulmasta. Hän pitää pakettia kasassa. Projektipäällikkö on aina tavoitettavissa, sillä tiukka paikka voi tulla milloin vain. Hän on monen osapuolen viimeinen tukipilari. Työtehtävä vaatii henkilöltä ihmisenä pitkäjänteisyyttä, sillä usein asiat eivät mene kuten toivoisin. Tarkkaavaisuutta, kykyä ajanhallintaa sekä kykyä käsitellä useita asioita yhtäaikaisesti. Järjestelmällisyys on projektijohtajalle hyvä. Ihmistyyppinä projektijohtajan olisi suotavaa olla avoin, sillä projektissa on aina useita osapuolia, jotka kaikki ovat erilaisia ihmisiä. Kaikkien kanssa täytyy tulla toimeen. Muita ammatillisia ominaisuuksia. Projektipäällikön tulee ymmärtää toimeksiantajan taloudelliset intressit. Tähän sisältyy mahdollisen taloudellisen hyödyn tavoittelu tai vähintään projektin budjetin ymmärtäminen. Jotta projektia voi johtaa, tulee päällikön ymmärtää ainakin pintapuoleisesti projektiin osallistuvien henkilöiden työtehtäviä. Tämä vaatii malttia, sillä uutta oppia tulee paljon. Projektijohtajalla täytyy luonnollisesti olla johtamisen taito. Suuri joukko ihmisiä, yksi ihminen päävastuussa siitä, että asiat menee kuten ollaan suunniteltu. Johtamatta työ harvoin tulee tehtyä. Johtajan tulee kyetä pitämään kommunikointiyhteys jatkuvasti auki kaikkien projektiin osapuolien välillä. Ei pelkästään itsensä ja muiden, vaan myös osapuoli X:n ja Yn välillä. Lisää projektipäällikön ammatista löytyy seuraavasta linkistä. Tutkija. Tutkijan työnä oleminen. Tutkijat työskentelevät useimmiten yliopiston tai ammattikorkeakoulun palveluksessa. Mutta myös itsenäisiä tutkimuslaitoksia on olemassa. Myös suuryritysten tutkimusosastot työllistävät tutkijoita. Tutkijat ovat yleensä tohtoreita,
mutta tutkijan ura alkaa usein jo lisensiaatin työllä tai väitöskirjan tekemisellä. Vaatimustaso vaihtelee ja on vahvasti sidonnainen tutkijan projekteihin. Kovin helppoa se tuskin kuitenkaan koskaan on. Tutkijalta vaaditaan kykyä itsenäiseen työskentelyyn sekä tietenkin vahvaa kiinnostusta ja omistautumista tutkittavalle alalle. Työ yleisesti on siis usein itsenäistä omatoimista, mutta toki yhteistyötä muiden tutkijoiden kanssa tehdään runsaasti. Tutkijan työhön sisältyy paljon tutkimusaineiston keräämistä sekä tulosten raportointia ja julkaisemista. Tutkijat osallistuvat usein erilaisiin seminaareihin sekä kuuntelijana että luennoitsijana, ja se vaatii paljon matkustamista sekä kotimaassa että ulkomailla. Etenkin tohtoriksi kouluttautuvat tutkijat myös opiskelevat tutkimustyönsä ohessa. Ja koska kukaan tuskin toimii tutkijana täysin korvauksetta, on hankittava rahoitusta. Se on luonnollisesti tärkeä osa tutkijan työnkuvaa ja mahdollistaa heidän projektinsa. Koulutuslaitoksissa työskentelevät tutkijat toimivat myös kurssien opettajina ja opinnäytetöiden ohjaajina ja tarkastajina. Lisäksi he tekevät jonkin verran hallinnollisia ja muita tehtäviä. Lisätietoja tutkijan ammatista löytyy Suomen Akatemian sivuilta. Sieltä voi käydä lukemassa muun muassa tutkijoiden ajatuksia ja kokemuksia ammatistaan sekä paljon muuta hyödyllistä tietoa tutkijaurasta kiinnostuneille. Webmasterin työ. Webmasterin toimi on tietotekninen ammatti, jossa vastataan verkkosivustojen suunnittelusta, kehittämisestä ja ylläpidosta. Tämä vaatii paljon teknistä osaamista. Myös tulee olla hyvä yleiskäsitys internetistä ja siellä käytettävistä työkaluista. Työn monipuolisuus ja haastavuus riippuu pitkälti työpaikasta ja toimialasta. Webmasterin työ on usein itsenäistä, mutta tehtävässä tulee kuitenkin olla yhteydessä työpaikan muihinkin osastoihin, esimerkiksi tietojen päivitystä varten. Riippuen työn monimutkaisuudesta, Webmasterin työkalupakista pitää löytyä eri ohjelmointi- ja merkkauskielinen osaaminen ja osaamista. Graafisista taidoista ja kuvan käsittelyohjelmien hallitsemisesta on hyötyä sivujen suunnittelu- ja tekovaiheessa. Eli yhteenvetona ohjelmoijan työammattiin tarvitaan logisuutta, aitoa kiinnostusta alaan ja ongelmanratkaisukykyä. Projektipäällikkönä toimiminen on vastuullista, vaativaa, joustavaa ja järjestelmällistä. Tutkijana tutkimusprojekteja on paljon, itsenäistä toimintaa, on joskus myös opintoja ja joskus opettamista. Webmasterin työ, teknistä osaamista, internetin syväymmärrystä ja itsenäistä hommaa. Kiitoksia.